Hevonen maiskuttaa ruohoa. Mums, mums, mums. Toinenkin hevonen tulee. Hei hevonen. Oletko sinä utelias? Siellä sitä vain nuuhkitaan maata. Rouskutetaan ruohoa. Rousk, rousk. Teillä on takit päällä, koska on kylmä sää. Ahmatit, ahmatit. Ne on syömäkoneita, ne ei lakkaa syömästä. Häntä heiluu. Aha. Ja voin lähti etsimään parempia apajia. Näet nätti hevonen. Hevonen. Hevonen.